Mä haluan kuvata tämmöstä uut sarjaa ja pikkusen lakaa. Me tehtiin nyt tämmönen talo ennen kuin aloitettiin. Tässä meni viikko, että me saatiin kerättyä resurssit. Niin, ja täällä on 2 tyyppiä. No 3, 1 on semmonen 1 turpatukka. En ole! Ja me ajateltiin nyt kuinka monta jaksoa putkea tähän. Varmaan 5. Sitten lähtee serveripaukut paskaksi. Eli sitten aletaan serverikuvaa. Oikeesti? Ihan oikeesti. Ja... Meillä ei oo mitään kamaa. paitsi tämmöiset. Niin, me nyt mennään hakkaamaan puuta. Ei kiveä. Mitä vittu, meillä on sitä jo tarpeeksi. Mennään mainataan. Sitä mä meinsinkin, että saada vähän. Ota miekka mukaan. En varmaan ota, mä en oo niin nössi. Mä hakkaan mieluummin tikulla kuin jollain vitun. Siis anteeksi tosta äskeisestä, toi oli Pikkasen ylimääräistä. pikkusen Ja sit vielä toi lapio. soihtu ja... Unohtuko soi? Kesti yhdellä kerralla. No piip. Häh? Piip. Helppos. Jätkä sanoo piipun, että helppos. Nee. Tylsää nää aloitukset aina. Ihan. Teestä. No niin, heippa ralla. No, mene. Tää ei tosiaankaan mikään hirmu hieno talo. Mut ihan hyvä ja aloittelijalle. Joo. Ja sitä paitsi ihan paska tietokonekin suoraan sinne. Niin. Se lakaa sen takia. What the fuck? Mulla on paska nimi. Vois vaihtaa. Hei! No vaihdetaan. Vaihdetaan jossain vaiheessa. Ensi video. Ja laittakaa kommenttia, että miten te haluaisitte, että me tehdään. Mä voin pistää tonne vaikka descriptioniin, että mitä pelejä mulle Simo on. Niin. No, GTA Vice City mä voin kuvata. Niinku tässä näin jossain vaiheessa, mutta en ihan heti, kun minun pitää ottaa sitä taas vaikka näin varastospöytiin jostain helmetistä. En mä tiedä, kirjasana. Tai- Niin me tehdään silleen, että me kuvataan vuorotellen ja sillä. Jee, mä oon hyvä. Ui! Ai saat. Ups. Miten se tehtiin? Mikä? Näytä meidän armorit. Pling. Tommoset paskiaiset. Ja laittakaa oikeasta kommenttia, niin toi... Pistäkö oikeesti kommentti meinaa? Mä teen mun kanavan ekaa videoa. Niin. En mä halua sieltä että ei hemmetti mikä paskiainen. Niin. Laittakaa kommentti, mitä me voitais tehdä. Mut mä en tuu olemaan joka videos. Et todellakaan. Eikä minä. Siis jos tää nyt saadaan 3 viikon aikana, niin edes 5 niin kun, tykkäystä, edes 5, niin se on hyvä. Jos saatais edes 2 tilaajaa, se olisi jo hyvä kans. Mä olisin iloinen, jos te tilaisitte tän kanava. Ja toki saa niin toi laittaa kommenttia, niin mitä me voitais tehdä. Siis jos te nyt teette oikeesti silleen, no jos teitä ei oikeesti kiinnostais mikä Minecraft, niin pistäkää oikeesti. En mä tätä pakoks pelaa. Niin. Mä pelaan tätä sen takia, että moni tykkää näistä. Niin. Ja
Niin. Ja sitten on kuitenkin YouTubessa kaiken näköisiä laseja. Mut ihan moni ei keksi tommosia lasijuttuja. Ei. Kyllä se ne tekee jostain puuperäisestä. Niin, ja me keksittiin tää talo oikeesti ihan omasta päästä. Mä oon pikkusen käyttänyt tätä muotokuvasta tai muotoilusta talon. Pikkusen mä oon käyttänyt siinä jotain videoa. Mutta sit taas en mä tätä... Siis en mä Ei tätä me olla oikeesti käytetty tässä mitään videoa. No, tai niin, pikkuinen pätkä katsottiin noista niin toi laseista. Millä ne voi Ja valmistaa. tästä terassista. No en mä tästä terassista kattonut. Mä katsoin niinku tosta niinku... Kyllä sä tästä terassista katoit. No joo. Mut niinku silleen, että tämä muotoilu tässä, niin tän on vähän muokattu yhdestä videosta. Joo, Mä en mennään muista sinne sen- mainaamaan. Käy mulle. Tehdään tohon. Anteeksi, että me ei puhu koko ajan. Puhutaan me melkein. No joo. 10 minuutin välein. Bom! Ei! Mä en käskenyt sua painaa siitä. Ah! Etsitään joku luola ja etsitään sieltä sit mainotaan äkkiä Ironi, ettei oo pelkkää Iron-miakka. Äläpä. Kappas! Ironia! Voi Vittu. yks. Tosi hyvä löytö. Tuuri. Siis yksi iron. Yksi ainut Paska. iron. Ei mitään. Sekin on piarastu. Ja taas sit koulun jälkeen kuvattu, että Me ollaan ihan sekaisin. kun se koulu on oikeesti niin rasittavaa. On. Sitten vielä kun se on niin perkeleen pieni, että siellä ei hiirikään ei mahdu. Niin me ollaan Uotilan koulussa, niin perhana kun se niin homehtui se oikea Uotilan koulussa, sitten me mentiin Lyseoon vuodeksi ja nyt me ollaan tossa 2 vuotta hemmetin paskan kiduttajassa. Oikeastaan siinä Nuotilaskoulussa ei ole hometta, mutta ihmiset jotain väittää, että siellä on hometta ja sitten me ei voida käydä siellä. Siellä on homettavaa liikuntasalissa. Ei voi muuta sanoa. Ei vaan siellä. Niin, kun ei sit voida... Niin siinä palloiluhallilla käydä. Se on yläasteella asti käytös perkele. Niille ei ole liikuntasalia. Kun meillä on semmoinen yksi litle. Ja jos mä saan jotenkin salaa kuvattu siitä kuvan, niin mä voin laittaa se jonnekin. Mä voin laittaa se Googleen ja laittaa vaikka vitun paska koulusali, niin se löytää sillä nimellä sit. Kappas! Ja mä voin sit jossain videossa tulla tänne näin kanssa selostamaan kaikkea. Yes. Saadaan rautakamat. Siis. Hyvä. Tai no, en mä nyt tiedä. 5 ironi. Niin. No on se nytkin aika hyvä. Saadaan hakkuja. Niin. Kuokka. Mutta Maria, tää 3. tyyppi, se ei tuu todellakaan olemaan varmaan muut kuin tässä videossa. Ehkä joissain muissakin. Kun sä olet 12 tyyppiä. Anna anteeksi, ei ollut tarkoitus. Okei. Mä sanon sulle! Katsotaan kuinka ollaan kuvattu. Äläpä muuta. No mä taidan nyt vähän niinku Ei lopeta. lopetella videon, koska Me mennään Ensi Kiton jakso- taloon. nyt alkaa. Niinku tää. Nyt alkaa. Tuu pois. Video.